Pokeri Mastersin toisen osakilpailun kolmas sija. Miltä nyt tuntuu? Ihan hyvältä. Tietysti voittoa lähdettiin hakemaan, mutta omaan ahneutui se kaatui sit siinä top 4 vaiheessa, että näillä mennään. Kiitoksia. Kiitos. Haapala Matti, miten meni? Kisat on ajettu. Ihan hyvin meni. Kyllä rupeaa löytymään jo ajaminen ja muu. Tästä on kyllä hyvä jatkaa eteenpäin. Katsotaan nyt vielä, mitä lopuksi käy. Onko mitään haasteita tai... Hiljaa ajaminen on haaste. Sitä pitää opetella. Hillitä itseäsi. Kiitos. Masterin toisen osakilpailun toinen sija. Mitkä fiilikset? Ihan hyvä. Nämä oli ensimmäiset kisat tänä vuonna. Tai muutenkin ensimmäiset kisat koko elämäni aikana. Niin. Meni ihan hyvin. Aluksi oli pikku jännitys, mutta sen jälkeen lähti. Onko sulla jotain jatkosuunnitelmia? Kyllä nyt tässä tänä vuonna varmaan jo vielä kisaillaan ja sitten ensi vuonna vielä kovempaa. Kiitos. Kiitti. Mastersin osakilpailun voitto, Matti Haapala, miltä tuntuu? Kyllä se hyvältä tuntuu. Voitto aina tuntuu. Onko niin, että voittajan on helppo hymyillä? Eikö se vähän niin ole? Kiitos.